Ensimmäiset hankinnat tuli tehtyä tallille. Tässä on öljyerotuskaivo ja tossa on ilmalämpöpumppu. Tarkoitus on, että tallin kanssa oli ruveta värkkäämään vasta keväällä, koska lattia tarvitsee tasoituksen. Mutta nyt että on ajatus tuosta lämmitysjärjestelmästä ajo siihen, että tekee mieli tarkastaa, että onko täällä seinissä ja katossa eristeitä ollenkaan. Ja mitähän mahtaa löytyä tästä lattia-alta, onko eristystä ollenkaan. Joten ei se auta, kun ottaa vähän levyä irti seinästä ja porata reikää lattiaa, että näistä asioista saadaan otettua selvää. Tutkimustyö voitaisiin aloittaa helpoimmasta, eli täältä päätyseinästä voitaisiin ottaa yksi tommonen musta paneeli irti ja katsoa, mitä sieltä löytyy. Jes, siellä on villaa. Villaa eikä ole muovia. Tämähän on erinomainen uutinen. Ja miksi minä nyt sanon, että tää on hyvä, että täällä on villaa? Haistelin. No ensinnäkin, jipi, täällä on eristys. Ja sen takia, että sitten täällä villan takana täällä on toinen tämmönen kovalevy tai joku, ettei sentään se peltipinta ole heti siellä takana. Niin tässä rakenteessa nyt ei ole höyrysulkua ollenkaan. Joten me voin pitää tätä puoli kylmänä, puoli lämpimänä tätä tallia. Ja mihinkään ei nyt periaatteessa pitäisi kondensoitua vettä. Eli kun me nyt rupean lämmittämään tätä tallia, niin lämmön mukana, lämpimän ilman mukana sitten on kosteutta. Ja sitten kun lämmin ja kylmä ilma kohtaa, niin se sitten voi kondensoitua jonnekin vedeksi. Ja sitten taas, jos se kosteus on väärässä paikassa, niin sittenhän se tarkoittaa niitä vanhoja kunnon homeongelmia. Tässä voi laittaa levyn nyt takaisin paikalle ja olla tyytyväisiä. Nyt tätä rakennetta, jos ajattelee, niin sisäpuolelta ulospäin mennessä, niin tässä on vaneeri, sitten on villa, sitten sen jälkeen on kovalevy tai taas joku vaneeri, ja sitten sen jälkeen luultavasti toi peltipinta. Jos otetaan tuota ulkopuolelta vielä yksi pellinpalanen irti tai rauhoitellaan, niin sittenhän me nähdään myös, tai saadaan varmuus myös sillä, että onko tämä rakenne nyt sellainen. Jos on, ja ilma pääsee kiertämään täällä vapaasti eikä höyrysulkuja, niin silloin tämä on seinien puolesta hyvinkin valmis lämmitystä varten. Hyvä. Sitten täällä lattiaraossa on tämmönen lankku seinälevyn lopuksi tossa. Niin katsotaan vähän, että mitä siellä lankun alla on. Kaikki on eri pääruuveilla kiinni. Ai. Uretaania menee tuossa. Ja sitten herää kysymys, että onkohan tämän levyn takana villaa sitten kanssa. Yes, eli alaosa on laitettu uretaani. Ja tästä jatkuu sitten villat ylös asti. Hyvät uutiset jatkuu. Pari huomioon. Villat ei haise pahalle. Mutta siellä on vähän hiirenkakkaa. Tossa on pari pökälettä ja tuossa päätyseinässäkin oli.
Miten ne hiiret tonne pääsee? Aikamoisia mönkijöitä. Mut hyvä, jabadabaduu, seinissä on villat. Se on hyvä juttu. Nyt tosiaan kiinnostaa se rakenteen kokonaiskuva, eli vaneri, villat, joku levy ja pelti. Vai onko pellin ja villojen jälkeisen levyn jälkeen vielä jotain siinä välissä? Toivottavasti ei muovia. Käypäs kurkka, mistä me saataisiin tuota peltiä vähän raotettua. Nämä on kyllä ihan jättikokoisia paloja, että ei näitä kyllä irti tästä saa. Tai saa, mutta tuosta tää on niinku näin iso palane. Ei kiinnosta kyllä ruveta ottamaan irti. Tuolla ylhäällä on pienempiä palasia, mutta se taas ei kerro sitten välttämättä tätä seinän takana olevaa tilannetta. Joo, nämä on tietenkin isoja palasia. Näkisikö täältä, jos vähän kurkkaisi? Näkehän tänne. Eli tossa on se uretaani alaosa. Sitten tässä on se levy, mitä vasten ne villat on. Sitten on tehty koolaus ja koolausta vasten tää peltiverhoilu. Onko nyt vaan niin, että hyvät uutiset sen kun jatkuu? Kyllä tää kaveri, joka on tän rakentanut, niin on tiennyt miten rakennetaan tämmönen puolilämmin, puolikylmä talli selkeästikin. Tämmönen rakenne niin on kyllä hyvä tähän tarkoitukseen. Totta kai aina voisi olla vaikka energiatehokkaampi rakenne, mutta tässä nyt pääasia on se, että lämpö pysyy jotenkuten sisällä, että ei ihan kaikki mitä sitten lämmitetään niin karkaa harakoille. Ja ilmalämpöpumpulla tarkoitus on pitää sitten tosiaan peruslämpöä ja sitten me haaveilen vielä, että tonne tulisi yksi tulisi ja semmonen tallitunnelmatakka. Tästä voi jo muuten varmaan kans vielä tirkistellä sitä rakennetta, että saadaan varmuus. Kyllä, sama tarinaa kertoo tääkin kolo täällä. Pakko tulla auton lämmittelemään, tossa niin pirun kylmä tuolla. 22 astetta pakkasta. Okei, eli nyt meillä on varmuus tuosta seinän rakenteesta. Eli sisältä ulospäin mentäessä meillä on vaneri, villa, levy, koolaus ja peltiseinä. Pellin ja levyn välissä kulkee ilma, joten sekä ei toimi nyt höyrysulkuna siinä, joten kosteuden ei pitäisi tiivistyä ainakaan seinärakenteissa minnekään. Eristyksen määrä. Oisinko huolissaan? Voisiko olla enemmän? Joo, totta kai voisi olla varmasti enemmän. Onko huolissaan? En. Talli 1.0, niin tähän rakenteeseen on nyt tyytyväinen ja sitä ei lähdetä muuttamaan tai lisäämään eristyksiä seinään. Kyllä. No sitten vuorossa voisi olla vaikka tuo lattia. Ja tuon lattia havainnoinnin me aloitin jo syksyllä. Eli marras-joulukuu 2025 oli tosi sateinen. Niin me havainnoin, että vesisateiden aikaan tuolla ei ollut semmoista niin kuin jatkuvaa nousevaa maakosteutta havaittavissa. Ja myöskään niin kuin kapillaarista kosteutta, vettä ei tullut niin kuin betonin läpi mitenkään. Eli luultavasti se sorapatja, mikä sinne on rakennettu, niin toimii, koska tuossa ei ole salaojia sitten taas ollenkaan. Ja sitten taas verrokkina mulla tähän kun marras-joulukuussa, niin me ravasin myös toisessa autotallissa, se oli tuolla kaupungissa, ja se oli kans kylmätalli, niin kun siellä oli vaikka pahvilaatikko tai eurolava lattialla, niin se rupesi heti keräämään kosteutta, niistä pahvilaatikoista tuli tosi kosteita, ja sitten eurolava, niin itse asiassa ne rupesi keräämään jo vähän sitten homettakin tai pientä homepilkkua. Eli siellä niin kuin selkeästi se kosteus tuli sieltä niin kuin betonin läpi, kun taas täällä ei ollut mitään semmoista havaittavissa. Itse asiassa täällä oli myös sahan purua tuolla lattialla, niin kaikki ne vesisateiset päivät,
niin tuo lattia pysyy tosi semmoisena niin kuin pölyisenä jopa, eli todella kuivana, joka on hyvä homma. Ja me toi vesisateista muun muassa myös johtokeloja ja kaikkea märkää tuonne talliin. Ja niin kuin lattiakin sitten kastui, niin se kuivi kyllä niin kuin vuorokauden aikana. Ja sitten ne kaikki rautaset jutut ja puiset hommat, niin ne kuivu tuolla tallissa. Eli kyllä siinä joku toimii nyt kuitenkin. Ilmanvaihto ja sitten tosiaan sitä kosteutta ei tuu sieltä betonin läpi. No mitä me sitten voidaan testata tuosta lattiasta, niin on se, että me voidaan iskuporakoneella porata reikä nyt tuohon lattiaan ja katsoa, että no ensinnäkin ensin on se betonikerros, nähdään, että miten paksu betonikerros siinä on. Ja sen jälkeen nähdään, että mitä siellä sitten on. Me en usko, että siellä on mitään styroksia, saati finfoameja eristeenä, vaan sen jälkeen tulee käytännössä se niin kuin kapillaari eristeenä toimiva tai esteenä toimiva sorapatja, eli tuo maavarainen betonilaatta tuossa käytännössä. Näin minä sen veikkaisin. Mutta mehän voidaan käydä se nyt toteamassa. Takaisin pakkaseen. Niks ja naks. Okei. Lattian puolesta tilanne on semmonen, että me porasin koko terän paksuuden eikä mennyt vieläkään läpi tuosta betonista. Ja tää terä on 13 senttiä. Ei ole nimittäin säästetty betonissa, kun tätä on rakennettu, joka on siis todella hyvä uutinen. Tää on nimittäin tarkoitettu kuormille tää lattia, ja jos autonosturi haluaa laittaa tänne, niin kyllä muutat pyssyy kiinni. Minun pitää lähteä ostamaan pitempiä teriä, jos me haluan varmuuden tuosta syvyydestä, tai sitten tästä kaivon kohdasta voisi kans porata, saisi muutaman sentin lisää. Tästä jos mitä ottaa, niin tuossa kohtaa meni läpi. Semmonen 15 senttiä tässä nyt, 15-16 senttiä tässä taitaa olla nyt tätä betonivalun paksuus. On se aika paljon. Mut joo, tosi hyvä. Tosi hyvä. Ei voi olla kuin todella tyytyväinen näihin löydöksiin tähän mennessä. Hyvä. Ja lisää hyviä juttuja. Eli naks, niin kaikki nämä valot mitä täällä on, niin nämä on LED-valoja. Ja vaikka me tykkäänkin tunnelmavalaistuksesta ja tännekin on tarkoitus luoda sit vähän semmoista studio- ja viihtyvyyttä, eikä pelkästään raakaa tallimeininkiä. Mutta sitten kun tehdään oikeasti juttuja, niin pakko nähdä, ja mikä ei ole niin ärsyttävää kuin se, että on pimeätä, niin silloin pitää olla mahdollisuus pääkatkaisijasta lyö kunnon valaistus päälle. Ja se täällä löytyy jo valmiiksi. Ilmalämpöpumpun me meinaan sijoittaa tohon. Tällä hetkellä tuossa on ilmaräppänä, joka toimii poistoilmalle. Ja ajatus tässä on varmaan ollut sellainen, että täältä kun ovet falskaa ja ovia käytetään auki, niin sieltä tulee korvausilma ja sitten toi räppänä toimii poistoilmana tossa. Ja ihan samaa ajatusta meinaa itsekin käyttää, mutta toisinpäin. Eli kun ilmalämpöpumppu tulee tohon, se työntää hallin pitkittäissuunnassa lämmintä ilmaa tänne ja sitten me laitan poistoilma tonne yläkulmaan. Ja voi olla, että tonne alas pitää tehdä sitten vielä korvausilmalle reikä, joku pieni reikä. Mutta toi on mun mielestä ilmalämpöpumpulle ainut järkevä paikka. Sieltä se ampuu pitkittäissuunnassa sit sitä lämmintä ilmaa tänne halliin. Ja tosiaan silloin on tarkoitus pitää vaan peruslämpö ja sitten mulla olisi haaveena tähän jonkinnäköinen tulipesäsysteemi saada vielä aikaiseksi.
Jepudi jee, sitähän meillä ois. Kaikista vaikein, eli se täytyisi toi yläpohja vielä nähdä. Ja siellä nyt on jotain vähän sketsiä, koska siellä on toi pressu ja muuta. Niin, mistä me päästä sinne, niin on se kysymys. Varmaan helpoin on tätä harjan kohdalta ottaa peltivuorausta vähän raolleen ja sieltä yrittää päästä sisälle. Tostahan se tietysti kiinnostais, kun on toi pressuhommakin vähän hassu. Onko siinä katkokohta missä? Tossa näyttäisi olevan saumakohta tuossa. Jos siitä ottais pari noita pultteja pois, niin saisiko raotettua peltiä sen verran, että me pääsisin tuosta näkemään kautta menemään sisään. Ei auta taas kuin kokkela. No, kiivettähän kahtomaan mitä sieltä nyt sitten löytyy. Pressu. Kovaa levyä. Ja tietenkin villaa. Ai että. Pelkkiä hyviä uutisia ollut tää päivä. Tää talli on kyllä tosi hyvä kohde ruveta tekemään tätä puolilämpimäksi puolikylmäksi. Tänne täytyy vaan saada jotkut suojat, että linnut ei käy noita villoja hakemassa enempää. Ne on käynyt jo vähän ottamassa. Joku risuki on tuonne. Liekö jonkun pesänkin tehnyt ehkä joskus. Että vähän joutuu jotain estettä sinne tekemään. Ja täältähän puuttuu tää aluslaudotus, niinku puuttuu sitä kevythirsimökistäkin, eli se joutuu sen lisäämään. Tästä katosta mä oon sen verran huolissani, en oo huolissani niinku muuten, mutta että tää ei olisi vaan mikään asbestikatto nyt sitten. Ota tästä nyt sit selvää, kun tää on kuitenkin tämmöstä, mitä tiiltä tää nyt sitten on. Tommosta vähän komposiitin näköistä. Tossa näkyy, kun on reikä porattu tuo. Että. Jos joku osaa heti sanoa, että onko tästä asbestipitoista, niin kertoo, mutta muutenhan se joutuu sitten testaamaan, mutta sekin on vaan sitten, jos meinaa jotain porailla tai hioa tai purkaa ja pitää purkaa sitten ehjänä. Mutta kyllä se teki olisi kiva tietää, että jos on asbestia tai ei ole. Mutta yläpohja täynnä villaa. Ihan huippujuttu. Ihan huippupäivä. Tuohon roikkuvan pressun tuosta me haluan käydä työntämässä tonne sisälle. Se on häirinnyt minua alusta asti. Ja sitten laitetaan ruuvit takaisin tonne kiinni, niin ei lähde tuulen mukaan tää pelti. Ei reppe. Yes. Tähän väliin sitten niin pari Kiinan markkinasuositusta. Tämmöisiä pieniä valoja. USB-C:llä latautuu, kestää ihan hyvää aikaa, maksaa ihan markan, tossa on magneetti ja sitten saa vielä tälleen niin pöydällekin tää Kenoon. Kuvauksen vähän huonoja, koska näissä tietysti on refresh rate semmonen, että akku kestäisi mahdollisimman pitkään, eli tulee semmonen välkkymisefekti, mutta kun sattuu olemaan oikea suliaika, niin siitäkin pääsee eroon. Esimerkiksi nyt ei ole välkkyä. Mahtuu pieneen tilaan, voi ostaa monta, koska ei maksa juuri mitään. Linkin laitan tonne. Ja toinen suositus on tästä Makitan iskukoneesta.
Tää nyt on ollut mulla vuoden päivät suurin piirtein, ei nyt millään älyttömän kovalla käytöllä, mutta ihan yhtä tehokas ja ihan yhtä hyvä tai huono kuin sitten Makita alkuperäinenkin. Varmaan tulee samalta tehtaalta, näyttää ihan samat. Isällä on aito Makita ja mulla on tää kopio, niin eipä näissä taida eroja juuri olla. Mut siinä Kiinan suositukset. Aivan erinomainen päivä jotenkin, vitsi. Kaikki mitä tässä tallissa tuli nyt katsottu ja kaikki mitä vähän pelkäsin ja sitä rataa, niin kaikki oli kuitenkin hyvää. Oikeastaan niin ainut huono tossa nyt on nuo ikkunat. Mutta muuten justiinsa nuo eristykset, niin pienellä sipistelyllä saa kyllä tosi hyvän puolilämpimän kautta puolikylmän tallin tosta. Vitsi. Tuntuu hyvältä, koska nyt kun on temunut ton roskakasan kanssa, röhjäkkeen kanssa, niin se vähän tietysti kun kaikki mitä siinä katsoo tai mihin koskee, niin on huonoa, niin nyt kun toi oli sitten hyvä ja tämän takia tää niinku paikka oikeastaan ostettiinkin, niin tuntuu hyvältä ja tulee hyvä mieli, koska sen takiahan tää ostettiinkin. Ei tunnu niin hukkaa ostokselta koko paikka. Vielä lähtee kyllä yksi Kiina-suositus. Tai kokeillaan ensin. En mä tätä kokeilu, mutta kotona vähän testasi. Elikkä laser mitta. Pituusmitta. Niin otetaan tallista mitat. Startista käyntiin ja sittenpä katsotaan korkeus vaikka ensin. Mennään tänne. Mikäs nappi se on tätä? Kuulostaa se varmaan samasta nappista. Korkeus. Noniin, nyt lähti taustavalo, niin näette teki. 4,338 korkeus. Otetaan vielä toisesta kohtaa pitää. Neljä 4,34. Eli huoletta voidaan sanoa, että 4,3 metriä on tää korkeus. Vielä yksi mittaus. Neljä 4,3 korkeus. Sitten katsotaan seinästä seinää. 4,55 toisesta kohtaa. Kyllä 4,5 metriä on tällä leveyttä ja sitten pituus. Tää laittaa ovi kiinni. Pituus katsotaan sitten. 12,3 metriä pituutta. Kaksitoista 12,38 tarkka. Joo, on se kyllä tämmönen kätevä. Oli jo aikamoista äheltämistä silloin rullan mitalla tuota korkeutta ottaa, mutta tällä kyllä onnistui näppärästi. Suositus menee jatkoon. Linkit löytyy tuolta. Kyllä sitten Kiinastakin jotain hyvää aina löytyy. Tässä on myös tämmönen pinta-alan mittausmodi. Ensin pitkä sivu. Sitten lyhyt sivu. Laski automaattisesti pinta-ala 56,4. Eli mulla on 56,44 talli.
joka on ensi talvena lämmin. Olipa hyvän mielen lauantai. Lähdetään kotiin. Oli kyllä tosi hyvien uutisten päivä tämä. Me on nyt mielissäni siitä, että ensinnäkin siellä löytyi eristykset. Ja sitten B, että ne näytti olevan kunnossa noista, mistä otettiin pistokoe, että ei ollut villat mustana eikä märkänä. Ja se, että siellä on sitten pellin välissä on sitten hyvä tuuletusrako ja sitten toi katto, niin siellä oli tosi paksusti sitä villaa. Ja tosiaan katon kautta, jos menee 2/3 pahimmillaan lämmöstä sit hukkaan tai häräkoille, niin se on silleen kriittisin. Ja ilmalämpöpumpulla on sitten tarkoitus sitä peruslämpöä tuolla pitää yllä. Ja sitä mietin kanssa, että laittaisiko sähköllä sitten pienen alueen lattialämmitystä siihen, että jos tuo talvella tai vaikka syksyllä tai ihan miten vaan autoa kuivamaan sinne, niin sitten kuitenkin tippuu vettä ja kaikkea, niin siinä on niinku kaivo ympäriltä ja sitten siinä missä se auto sullaa, niin siinä saisi sitten napsautettua lattialämmityksen päälle, niin kuivas nopeammin lattia. Ja sitten kun se ilmalämpöpumppu tulee niin pituussuunnassa, hallin pituussuunnassa puhaltamaan tosiaan sitä lämmintä ilmaa ja lämpö tuppaa sitten aina nousemaan, pakkautumaan ylöspäin, niin sinne ylös olisi kiva semmoinen iso puhallin, mikä tosiaan työntää sitä ilmamassaa sitten alaspäin ja kierrättää taas ilmaa, niin se kuivattaa sitä entisestään. Ja sitten varmaan toisi sitä lämpöä myös alas, että se tuntuisi se ilma sitten siellä alhaalla niin kylmältä tuossa syysviileillä kautta tämmöisinä pakkaspäivinä. Ja olisi mulla sitten haaveena saada sinne vielä tulipesä, että jos on 20 asteen pakkasia tai ylikin, niin kuin nyt täällä Pirkanmaallakin on ollut, niin saisi sitten semmoisen niin kuin kovemman lämmön sillä puulla. Ja sitten toisaalta se vähän sitten tunnelmaakin, että mulla tarkoitus olisi tehdä tuosta just vähän semmonen, että laittaa itämaisen maton sinne lattialle ja yksi sohva. Ehkä telkkari ja sitten semmonen näpertelypistekin sinne ja muuta, niin siellä olisi tarkoitus viihtyä. Että se ei ole semmonen, miten se nyt sanois, raaka autotalli, jossa hiotaan, tehdään pohjatöitä ja pölytetään kauheasti. Että sitten semmoiseen toimintaan niin rakennetaan sitten likainen tai pohjatöiden teko kautta maalaus kautta pesuhalli sit siihen viereen. Oho, lähtikö vähän lapasesta. Ainahan ne visiot lähtee lapasesta, mutta tehdään yksi asia kerralla ja nyt tässä vaan entistä kovemmin odottaa sitä kevättä, että pääsis sitten tekemään, koska tuokin halli odottaa sitä niin kuin oikeastaan ihan ensimmäinen asia on se lattian tasaaminen ja sitten se hiekan erotuskaivon asentaminen sinne. Se tarvitsee tehdä ihan ensin ennen kuin pääsee oikein kunnolla mitään muuta tekemään. Mutta tää oli tämmönen katsaus tällä kertaa, nähdään seuraavassa. Se on moro!